Muita kaikki ruuduntelottajat siellä ison ruudun toisella puolella. Kun kukaan ei osallistu varmaankaan siihen video kilpailuun, niin me ollaan päätetty tehdä tämmönen pieni lyhyt video, jossa kerrotaan vähän sellaisesta jutusta. Ja se juttu on semmonen, että kun mun blogit ei mitkään ole kovin suosittuja, niin mä toivoisin, että jotkut alkaisi edes katsoa jotain mun blogeja tai jotain sellaista. Ja sitten vielä, että jos katsot tämän videon, niin muista katsoa mun kanava, ettei mä tee videoita turhaan sinne. Ja toivottavasti nyt kaikki katsoo tämän videon. Mä voin käydä mainostamassakin, jos kukaan ei ala kattoo tätä. Joten moi! No, mä oon vielä kertonut sellaisen jutun, että älkää välittäkö, kun täällä taustalla kuuluu vähän autoääniä. Mutta vielä semmonen yksi pikkujuttu, niin että sellainen pieni juttu, että voitte käydä, tai siis mä alan niin kun joulukuuhun asti pommittaa tätä YouTubeen videoilla. Tässä on käynyt nyt sellainen pikkujuttu, että kun pitää tehdä niin paljon videoita. Joulukuun 24. päivä tulee 3 videota muistaakseni, en muista. Ja sitten alkaa tulla vähän harvempaan tahtiin videoita. Joten toivottavasti kaikki katsoivat tämän videon ja menevät kanavalle katsomaan kaikki videot. Niitä tulee kovin paljon, joten ei mene kovin kauan. Ja muistakaa katsoa Särkynyt sydän kaikki jaksot. Ja tän varmaan samaan aikaan tulee Särkynyt sydän osa 5 vai 6, en mä tiedä. 6 varmaan. Ja moi!